Tosiaan, testissä on tota Suzuki Bandit 1200 105 heppaa tehoa ja 130 nyt on ihan vääntöä. Oksat pois, ajetaan varovasti. Iso pyörä. Mullahan ei edes kadulla riittäisi kortti vielä tämän ajamiseen, mutta sulle tuolla alueella saa testata. Eli muistaakseni 98 vuoden pyörä. Täällä on ajettu nämä, 89 000 ilmeisesti toimii. Ja keulii kaasusta. Toi rivi nelonen, siis se on jotain niin mahtavaa. Eli siinä mun omassa 6,5 kotarissa, niin toki teho on paljon vähemmän. Mutta kun se on yksilinterinen, niin se, siinä on vähän niinku piikki. Mutta jotenkin tässä on niinku ekalla vedolla huomaa jo, että ja vitsi mikään soundit tässä on, Mä ostan tällaisen ison moottoripyörän seuraavaksi. 220 kiloa tää vaan painaa, eli tää ei oo mikään ihan kauheen kevyt, mutta kyllä täällä varmaan nyt toimeen tulee. Tämä on nyt Itola-aala ajettava pyörä. Joo, mä mainitsin asiasta jo. Aha, lähetään tästä nyt sitten. Oi morjes! Siis, joo, mä en edes yritä ajaa. Tähän tarvisi jonkun erittäin pitkän lentokentän. Siis miettikää, jos sulla on ykkösvaihteella satanen lasissa muutamassa sekunnissa ja keula pystyssä. Tai ei nyt ihan niinku, ei nyt ihan hytti pystyssä, mutta vähän niinku ylhäällä. Tuntee, että rengas ei ole maassa, niin tietää, että... Onneksi on tällainen suljettu alue ja ehkä täytyy kiittää myös omaa luonnettani, että on siinä mielessä varovainen, että en kaahaa nyt ihan kaasupohjassa. Meinaan siis, ei tällä tarvitse tällaisella 300 metrin suoralla, niin ykkösvaihde riittää aivan mainiosti, kun vetoja on niin paljon. 105 heppaa ja rivi nelonen, ja nämä äänet, nämä on jotenkin niinku... Nämä on niin kyllä... Vitsi, tässä on hyvät äänet. Otetaan yksi rinksa vielä tossa, ei mitään ihmeellä. 220 kiloa, niin kyllä se tuntuu, mutta onneksi on matala pyörä, niin just mulla yltää oikeastaan molemmat jalat just maahan. Otetaan tästä nyt yksi veto vielä. Ui vitsi. Joo, ei siis, sanottakoon se, että ei ole kyllä niinku, ei ole mitään saumaa ajaa tällä kovaa täällä. Niin kyllä niinku respektiä oikeasti isojen moottoripyörien kuskeille. Et kyllä se kun on 220 kiloa painoa, niin teho on kyllä sen verran, että mä luulen, että tää on niinku, tää on varmasti aika ripeä kulkunen pyörä. Mun mielestä toi on tosi siistiä, että 89 000 kilsaa niinku lasissa. Ja tosi makeet soundit. Ehkä mullakin on joku päivä. Mä oon iso motoristi, niin tällainen iso mopo. Mutta en tiedä siitä sen enempää. Aika makee.